Saako tulla ylistämään soteen ilosanomaa? Joo! Maakuntauudistus, sote-uudistus, itse kullekin kunnalle, sekä lapsille että nuorille, vanhuksille ja vammaisillekin. Ja me toivotam onnellista ja hyvää loppua. Ja sitä tasavertaisuutta, joka meidän kaikkemme ylitse käy. Sote-uudistus hän se ajoi valtion velalla ja hallitsemattomalla kustannusten kasvulla. Sote-uudistus hän se ajoi valtion velalla ja hallitsemattomalla kustannusten kasvulla. siihen asti kun hän kohtasi hallitusohjelman. Siihen asti kun hän tuli Pohjois-Pohjanmaalle. Kestävyysvaje olen minä. Jaa, minä tykkään, että sinä olet yksi styranki. Jaa, minä en ole mikään styranki, vaan Suomi-neito, joka piirtelen uusia sote-alueita tähän kuntakenttään monien tappiollisten talousarviovuosien jälkeen. Miksi olet noin muutosvastarintainen? Jos minä olen muutosvastarintainen, olen minä todellakin muutosvastarintainen. Jos minä olen muutosvastarintainen, olen minä todellakin muutosvastarintainen. Vaikka sinä kuinka olet yksi uppiniskäinen jarruttajakunta, pitää sinun pollistumaan minun eteeni ja siirtää sote-palvelut maakunnalle. Ei, vaan sen näyttää tekevän popster! Entä vanhusneuvostot? Säilyykö edes hyvinvointityöryhmät kunnissa? Sinun kaikki sote-palvelut, taikka minä lisään sinut kriisikuntien mustalle listalle. Katsokaa te nyt tuota jarruttajakuntaa, kuinka sen pitää tottelemaan sotea ja lahjoittamaan puolet budjetistansa. Ja lahjoittamaan puolet budjetistansa. Nyt te ootte nähneet tuon jarruttajakunnan, kuinka sen pitää tottelemaan sotea ja lankemaan hänen eteensä polovillensa. Ja lankemaan hänen eteensä polovillensa. Menkää Ouluun, Pohjois-Pohjanmaan keskuskaupunkiin. Sieltä te löydätte Popster-työryhmän kapaloituna Pohjois-Pohjanmaan liiton neukkarista, jota ministeriö ja muutosjohtaja vartioitsevat ynnä muutosagenttien kanssa. Soten syntytti kestävyysvaje ja ylivelkaantuminen, josta iloitsee koko maakunta. Josta iloitsee koko maakunta. Sote pantiin valmisteluun ja valmisteluun työryhmät raatavat lakkaamat. Työryhmät raatavat lakkaamat. On sote syntynyt meille ja palvelut annettu on. Sotessa valinnan vapaus ja asiakaslähtöisyys. Sote on ylhäisen koitto, maakunnan valaisevi.
Ja ehkä äänen soittons maan ympär kajattavi. Maan päällä metelin alla se kansa sairastavi. Ja soten hartioilla se pelastus lekailevi. Sote on yksilön voitto, kun valinta vapautuvi. Sote yksityisen torin soitto, kun kassa kilahtavi. Palkat ne kulkevat herra ties mistä, ja muutkin tukipalvelut on ulkoistettu. Ja nämä oli sotesta ulos lähetetty, ja meri ensin rakentamaan tietoposteria. Ja meri ensin rakentamaan tietoposteria. Lobster-työryhmä, mun palvelijani. Jaa, minun armollinen majesteettini. Oletko nähnyt sitä 3 koplan hallitusta? Totta kai, lennän kuukausittain antamassa heille raportin ministeriöön. Sepä minua sangen suuresti harmittaa ja minun sydämelleni käy, että nuo jahkailijat näkivät niin kuin viekkaat varkaat. Väärät valtiat ensin ottivat yhden tien, sitten toisen ja 3, eivätkä saaneet uudistusta alkuun. Mene ja optimoi mobiilikotihoitoni ja ota etäyhteys maakunnalliseen digilähipalveluiden johtokeskukseen. Sillä tahdon minä nyt toimeenpanna vihdoinkin tämän sote-uudistuksen ja viedä sen lopultakin maaliin. Menemme nyt Ouluun, Pohjois-Pohjanmaan keskuskaupunkiin, ja toimeenpanemme sote-uudistuksen. Puramme vanhat rakenteet. Tuomme mukaan digipalvelut. Taitamme haueleuat. Ja herätämme henkiin uuden normaalin. Ja jatkamme tätä, kunnes tämä muutos koskettaa jokaista pohjoispohjalaista. Olemme nyt käyneet Oulussa ja toimeenpanneet sote-uudistuksen. Olemme purkaneet vanhat rakenteet, tuoneet mukaan digipalvelut, laittaneet hauenleuat sekä herättäneet eloon uuden normaalin. Olet olleet niin rohkeita ja valmistelleet sote-uudistusta. Tahdon minä palkita teidät kullalla ja hopealla ja antaa teille tasa-arvoiset, toimivat, asiakaslähtöiset, omavastuiset, uuden normaalin mukaiset sosiaali- ja terveyspalvelut. Teihin tullaan jatkossa soveltamaan henkilökohtaista budjetointia ja osoituksena siitä annan teille nämä palvelut. Emme ole millään viekkauella emmekä vääryydellä tulleet teidän huoneeseen kertomaan sote-uudistuksesta, vaan ihan teidän oman hyvän tahtonne mukaisesti. Olemme köyhiä sote-suhareita ja pyydämme teitä käyttämään ensisijaisesti sähköisiä palveluita ja chat-palvelua. Ja laajakaistaa joka talouteen. Kiitos.